ollaan Tavastian legendaarisella backerillä Heldan festivaalin kasauspäivänä. Täällä on hyvä fiilis, bändi ei ole vielä paikalla, tai mikään bändi ei ole vielä paikalla, crew on täällä kasaamassa kamoja. Tässä on nyt tämmönen 4 päivän rupeama, joka alkaa tänään. Keikat on maanantai, tiistai, keskiviikko, mutta tänään on kasaus ja PA-treeni, produktiopäivä. Me nähdään huomenna yllätysesiintyjä täällä avaamassa tää koko Heldan festari, ja varmaan tänään saadaan jo tietoa, kuka se on. Te tosin näette sen vasta maanantaina tai viimeistään sitten, kun tää video on julki. Tosi makee 3 tai 4 päivän, mitä haluaa laskea tulossa. Ja hyviä bändejä joka päivä, hyviä kitaristeja, hyviä kitarakamoja ja jengiä tulee paljon. Eli hyvät kisat tulossa. Tervetuloa messiin. Dresden Open Airin seuraavaksi päiväksi. Sieltä piti tulla yhdellä välipäivällä Ankkarokkiin. Puola oli vähän eri mieltä tuosta meidän liikkuvuudesta ja rakka takavarikointi Puola arvottiin rajalla. Ja $4,000 me oli vailla vai $2,500. Ainoat rahat, mitkä kelpas, oli Puolan slotit tai dollarit. Jona ihmalle pankkiautomaatio oli 30 kilsaa takaisinpäin, mutta autolla ei saanut mennä, kun se oli takaparikoitu. Neuvonpidon jälkeen oli sitten 3 T-paitaa. Kolme T-paitaa. Siinä oli painava ja arvo kohdallaan. Nää on uudet leikkurit. Niin sanoin, että sulla ei ollut vähän hätää tai oli ollut jenkeissä vähän. Joo, ei ollut noita työkaluja muuta kuin nää leikkuja. Kyllä mä en pärjää. Tää on sen ykköskitara tällä hetkellä. Sitä se on kokenut kovia. Nää on tämmösiä hiushalkeemia. Joo. On korjattu. Venäjällä käsityökaluilla hotellihuoneessa. Okei. Okay. Siitä lähti lakat ja tuli puu näkyviin. Kynsilakkaa pikaliimaa ja saatiin mustaksi. Niin. Aatista tykkää vähän. Tää on aika tommosia kitaraseppien painajaisia täällä. Jos tietäis vähän enemmän kitaran valmistuksesta, niin voisi ehkä jo alkaa vähän miettiä, mitä tämmönen tarkoittaa pitkässä juoksussa. Niin se on niinku 2 kertaa vuodessa täytyy purkaa vähintään, eikä riitä edes kaikki ihan automeiksi. Niinku ihan ruosteessa tämäkin. Vaihdat kielet joka kerta. Roopelle on ainakin pakko vaihtaa. Se hikoilee niin paljon ja sitten käyttää messin lekkaa. Se kuluttaa niin paljon noin kielet. Joo. Ei vaan uskalla. Minkälaista jälkeä se tekee? Onko sulla vielä vanhat? Tässä on vielä vanhat. Se on vähän toi valo. Valosta ei ihan. Joo, kyllä se näkyy. Kyllä se näkyy. Se on ihan selkeästi kyllä tummentunut. On toi D on ihan on ihan niin paskana nää. Kato. Onko se niin vedetty yksi keikka? Joo. Näitä hauska. Kato tätä DG:tä. Tää on tällaista niinku. Tää näkyy kaikki noi sisukset. Ja siinä on vielä se, että Roope hikoo aika paljon keikan aikana. Eli se kuluttaa sillä plektralla ensin ton pinnon, sen jälkeen hikoo siihen, ja vaikka kuinka se pyyhkis, niin se hiki syövyttää ja sen niinku niin, sisältä. Se hiki pääsee sisälle.
paljon tuolla semmosia bändejä, varsinkin tuolla bilebändin puolella ja sellaisia, että ne ei niinku kelaa sitä, että jos sulla on oikeesti niinku joku tapahtuma budjetissa on rahaa siihen, niin tota, miksi sä niinku ajelet tappuaikataulun huonossa ja se jollain pakettiautolla soittaa joku bilekeikan tänne Helsinkiin jostain tuolta Lappajärveltä, kun sä voit ottaa ne kamat sinne, niin sä kävelet suoraan niinku sinne joku lyö kitaran kaulaan ja menoksi. Ja sitten ei tarvi miettiä sitä niinku samaa toista, lähtee silloin pois, kun lähtee. Siis kaikki on mun mielestä ok niin kauan kun sä perustelet sen. Siis niinku, että välillä jos joku haluaa oikeesti vaaleanpunasta tai läpinäkyvää rupua, niin se voi perustella. Joidenkin artistien kohdalla sen niinku todellakin ymmärtää. Niinku tavallaan kun ne sanoo, että sä voit käydä tsekkaa tästä meidän niinku lavadekon esimerkiksi. Sä klikkaat, kaikki on mustavalkoista. Kaikki lakanat, kaikki mitä siinä on kelattu. Helmakankaat sun muut on mustavalkoista. Mä ymmärrän, että siinä on tyhmää heittää jotain muuta lavadekoa. Koska se rikkoo sen niinku sen kelan. Sit se on perusteltu. Mitäs toi? Tää on siis ihan tätä otelauta. Mä oon tykännyt tosta. Toi on hyvä. Ootsä käyttänyt niitä sitruunaöljyä koskaan? Tässä on vissiin jotain. Mä ostin yhdestä jostain ainoasta liikkeestä, mikä löytyi siltä kadulta. Niin on loppu puhdistusaine. Joo. Siis sit, mutta emme tohon kaulaa tätä laita. Joo. Eli yksi keba ja siihen vaihdetaan kielet. Joo. Joka keikalla. Joka keikalla ja bassoihin. Ne saa sellaista. Mikä purnukka se on? Tää on joku siis, en tiedä mitä tuo. Mun on yleensä vahannut tän, tai siis kiillottanut tolla vaikkakaan. En mä tiedä, tartteisko tätä nyt. No mut jos se on yksi keba, niin siinä. Joo. Tulee vähän hyvä tuoksu. Nyt on aikamoinen tapahtumaketju takana. Tuossa on itse pääjohtaja soundcheck vaakalautalla. Kyllä, kyllä. Se tavallaan sit koko festivaalin ilmapiiri vaikuttaa suoraan. Niinpä. Se harras tunnelma, mikä täällä oli alun perin, että ajateltu, että on helppo pikku kyläkisa, niin muuttuu yhtäkkiä sellaisessa tekniseksi troubleshooting helvetiksi, mutta teknikoille credut, eli kaverit pysy kuulina ja ei voi kun nostaa hattu, että ei, niinku, ei kavereille veri väpäjä. Which part? I wasn't using that, I was using a different one. Well, I can get some out of it. Yeah. So, disconnect this, kind of, yeah. Lentokone oli, tai kentällä Manchesterissa tai Helsingissä oli tapahtunut haaveri, ja niillä oli kaksi kemperiä, jotka oli mukana, jotka oli kummatkin paskana. Shit. Have they used 69 eyes already sound checked? No. Oh, they haven't yet. Niin ne molemmat tekee nyt samalla lailla. Siis tässä on tilannepäivitys, reality, eli kaksi kemppiriä, kumpukaan ei toimi. Nyt se pitää, että mistä on kyse. Ja tulossa kaksi kemppiriä tänne lisää, että softahomma vai rautahomma vai mikä se on. Sama homma. Laitetaan tää käyntiin. Do we have the pedals for the Marshalls? Yes. Tää on ihan samassa modessa. Mm. Eikö se pitäis mennä pois päältä sieltä? No vittu pitäis. Täällä on joku niinku vitun radikaali softa. Hold the system key and switch the amp to tuner mode. Näin ja näin. Joo. Joo, kuumottavaa kamojen hakemista. Joo. Mystisiin liikoihin. Se on aina nämä uudet tekniset laitteet. Niin. Miksi ei ne niinku lähtenyt vetää suoraan niinku
tapahtui niillä Marsalle? Mitä kaikkea siellä niillä niinku on siellä? Niillä oli jotain omia soundeja siellä, että niinku Korusta ja Flangeria ja tollaista. Että kyllä mä niinku, on siellä niitä speduja, että jos ei ne nyt lähde käyntiin, niin... Kello oli just silloin 6, mä soitin kaupalle ja Jani oli vielä siellä ja me tuotiin tänne 2 kämppäriä tilalle. Joo, se on tossa. Sound. Siinä on tota biisilista ja siinä on Kemppäri. Tuotiin tota uunituoreltaan, siinä on luurit ja kaverit viimeistelee soundeja ja kohta tuo sama lähtee tosta lavalle. Niillä oli soundit uspitikulla, ne lähti rallattaa, eli sinällään tilanne ohi, mutta se myöhästytti koko päivän aikatauluun. Ja sitten kun Sixten ja Naisilla oli hätää kitaran kanssa, niin kuin Pasi tossa jutteli, plus Rambo Rimbaudi vetää ekaa kertaa ja tuolla 4 vintage-tyrkkärin lauteilla ja pari vintage-kaikuu, niin kaikenlaista sattui siinäkin. Oviin vähän viivästyttiin, että porukka saatiin sisään, mutta nyt kaikki on, tai ainakin näytössä on ok. Helsinki, come on, ladies and gentlemen. Gladys off. Noin aika tarkkoja tuosta niinku putkivahvistin asiasta. Et se pitää olla aina se niinku tietty, mikä on jo huomattu sopivaksi. Ja tota, tuossa Sunriseissa meillä on käytössä AXE-FX. Siellä on, niinku, siellä on tietokonemaailmaa ja semmoista vähän erityyppistä. Siis mä en ole mikään ihan hirveä Pardon My French kamaa runkkari, mutta tuota, se tuli oikeastaan ihan sen takia, että kun me äänitettiin se ensimmäinen levy ja sitten me siellä pähkäiltiin kitarasoundeja ja sitten Victorilla oli toi AXE 2. Sillä nyt sitten päädyttiin äänittää kaikki kitarat, muutama liidiä lukuottamatta ja kaikki bassot. Niin sitten kun sieltä pääsi kotiin ja oli puhe, että pitäisi varmaan keikkoja tehdä, niin sitten oli ihan selkeä sellainen, että okei, että mä haluan tollasen. Ja sitten me kaverin kanssa ostettiin se puoliksi. Ja silleen, kaikki ne ekan levyn soundit siihen ja sillä tavalla. Niin sä otit tota noi soundit tavallaan studiosta. Joo. Talteen. Victor lähetti mulle ne vaan mailitse. Sekin oli jotenkin niin absurdia, että sä lähetti mulle mailiin ne failit, jotka on niinku ei minkään kokoisia. Ja sit lyö ne sinne ja soundit on ihan täydellinen. Kattoo vaan tasot, kun haluaisin. Siinä on toi se sinne äpökutonen. Siis superkutse. Joo. Sit siinä on toi Octane, ZFXin Octane, vähän sen. Toi Square Wave, valtakin säkin. Eli kolme skitsiä tuolla. Niin. Mitä tässä? Eikö se kiva ollut töissä? Mitä? Onks nää kaikkia jos vain tässä on? Ei oo. Tossa on itseasiassa tossa sama. Tossa on tota... Tossa on samat oikeesti. Okay. Paitsi tota, mä en muista. Joku ihan paskaa. Ja sit tässä on eikö ihan huulimammat aina vai? Niin. Joo. Tässä on niin input ja output. Sisällä patterit, jos on helposti vaihtuisi. Joo, 6 avaimia. 8 ruuvia. Siellä on joku, täällä kirjoittaa, siellä on joku akku. Kävittikö? Siinä on eetteri akku. Eikö se mänkäläis on tätä tommonen kuntopyörä, kun tulee virta tähän? Ikuisesti virtaa akku. Joo. Painaa vähän, mutta ei tää lukko elämässä kerralla. Missä sähkö? Panemaan nyt.
tuo tota, toi, se suuren uusi nauhamikki. Okay. Tää uusi. Onhan se nyt muutaman vuoden jo ollut. Miten sä katsoit tuolla fikkarilla kännykästä? Mihin kohti kartio niin. Se menee, että se tulee nyt just suoraan sen pölykupin niinku, ja kartion niinku, väliin. Joo. Mitäs mikki täällä on sitten? Se on se Audio-Technica 4050. Sen mäkin muistin. Onks muita mikkejä? Tässä on mikkejä muita, mutta sitten meillä tulee niinku noilla DI-boksella tulee sitten loput kaksi kanavaa. Eli... Täällä on tää tota... Mitä voisit settaa? Eli tässä on vähän peitetty tätä, mutta siis täällähän alla paljastuu radiallin nää tota... JDX on malli nimi. JDX nimenomaan. Eli, tota, eli toi syö kaiutin signaalia ja muutaan sen mikkitasoiseksi. Ja siinä on itsessään niin kaappiemulaatio täällä rasian sisällä. Eli tuolla tavallaan päästään eroon kaikesta niin kuin vuotoäänestä. Tää on nyt semmoinen, mitä kaikki miksejät käyttää. Ja... Aika pitkälle joo. Ja siis meillähän oli pitkään silleen, että meillä oli noista neljästä kitarakanavasta kolme tuli näillä. Mut nyt meillä on toi nauhamikki tossa niin, kuin, niin sanotusti kakkospääkanavana. Kun meillä on kaksi niin sanottua meinikanavaa ja kaksi futsikanavaa, niin meillä on nyt ne meinikanavat on molemmat nyt tällä hetkellä mikillä, eli se Audio-Technica 4050 ja nyt toi Suren nauhamikki. Ja sitten ne futsikanavat on sitten tällä IDX:llä. Tää on yksi, jota ei voisi koskaan hehkuttaa tarpeeksi. Tää on sellainen, mikä tuli joskus muutama vuosi takaperin. On tää ollut varmaan 5 vuotta Phaser, eli tää ei ole Phaser, vaan tää on vaiheesta ja jolla hidastetaan tota basso DI-linjaa niin, että se matchaa yhdessä tämän kaapin mikin kanssa. Ja niin sitä taustaa saadaan sitten semmoinen tosi luonnollinen. Kerrot sä sun näkemyksen siitä? Joo, siis tota, niin meillähän on nyt bassossa on 3 kanavaa. Joo. Eli meillä on toi DI tulee ekana. Sitten sen jälkeen meillä on tää puhdas kanava mikki. Ja sen jälkeen tulee vielä särö. Se tulee kai tuolla JDX:llä. Joo, me käytiin vuosi sitten tuolla Petrikissä hauttamassa pohjalta. Vahimassa pikkuhiljaa on kasannut sitä pohjalta, mutta se on ollut niin paljon noita hyvin kiireitä muita. Pettiin nyt täältä vähän duunaa sitä, mutta taas pääsee täältä pimaan. Se on ihan semmonen in the box studio, että mulla on vaan niinku pari Gensun skopea siinä, joka läppäri ja sitten tota, mulla on se duetin, mikä saa kokea. Se pystyy kahtana väitään sanotaan kerrolla, vähintään viettää. Ja sitten tota, mulla on siinä pari etuostetta ja aika basic setup. Ja hiilen kanssa tosiaan se, joka osaa ne putsekskella ihan tärkeä hyvin, niin niitä tuli paljon. Tää ei ollu siis voi kattele ollenkaan. Ei kokeilla. Tekee palloa. Joo, ajetaan. Siis järjettömästi putsilla. Aika nähdä mitä se saa jotenkin vittu. Onko se nopee, että sä oot putsia hekkyset perässä vai? Ei se, mutta on siinä nopeessakin. Etkin semmoisen tietyn taajuuden sieltä, kun se pysyy. Se on siis pari nopeen biisiä ja sitten menettiin polkahtokalta 2 biisiä uudestaan. Ja mä en tiedä, tuleeko sen vielä levyllä vai tulee sen pohjan biiseihin. Ei muuta kuin vanteeseen kiinni ja mä oon ihan sormilla naputellut, että sitten antaa aina se tosiaan ton lukeman tuon, että mikä on niin kuin missä mennään suurin piirtein. Mä oon miettinyt niin kuin muista kun meilläkin on ollut bändejä, vittu. Kun se on rumpaleillekin oikeesti niin kuin koitettu olla epistä, kun ollaan täysin eri niin kuin viivalla, basistit ja kitaristit. Tää on niin kuin eka, mikä on täysin tulettu. No tässä mä oon ihan orjana, että mulle Kaasu lähetti viestillä Tunebotin lukemat ja mä vedän vaan silleen. Okei. Okay. Että mä en niinku, ei oo niinku mitään omaa mielipidettä mihinkään. Niin. Vaikka ne mainostaa sitä, että tää sopii niinku festarikäyttöön, että voi Mekkalassa
Mekkalassa tehdä, niin se ei valitettavasti kyllä pidä alkuunkaan paikkaansa, ettei siitä niinku mitään iloa, jos on yhtään niinku bassotaajuuksia PA:sta tai... Kaasu sitä jutteli, että niinku tulevaisuuden näkymät toi niinku helpottaa paljon, että sitten kun noi backline-firmat ottaa ton haltuun, niin sitten voi festarikeikoille laittaa niinku speksit noistakin, että nää kalvot noilla lukemilla, ja sitten tulee niinku melkein heti sillain tota... Niin kuin siellä päin olevat viritykset, ettei tarvi välttämättä sitten enää niin kuin muuta kuin tehdä hieno viritys siinä itse paikan päällä, kun nykyään se on sitä, että joutuu melkein aina kalvot vaihtaa. Ja... Mulla on semmonen tumin, semmonen vanha joskus ajat sitten hoidettu, niin helvetin pehmeet. Sä laitat sen niin, että kun sulla on lompakko, niin sä laitat sen silleen tähän asentoon, että painavempi puoli on tossa, eli sanotaan kortit, ja sitten tässä ei ole mitään. Sä laitat sen noin, ja kun sä lyöt, niin tekee näin. Okay, se pysyy painoon. Se on se vanha sessiomuusikko juttu, että kenellä on läskeen wallet, niin on kovin snare-soundi. Yeah. Hei, hei! Tää menee ihan niinku puhtaana. Ja tää lähtee tota ihan sellaisenaan. Joo. Sit meillä tulee, tää on niinku kakkoskone. Se menee ensin tänne. Niinku delayhin. Ja sit sieltä se tulee, se menee monona tonne dilsaa. Sit se tulee sieltä monona tähän. Ja se tulee vasta tästä stereona ulos. Elikkä niinku, nää on niinku yhtä ja samaa niin, periaatteessa. Ja tää viritin täällä on sen takia, koska tää on analogisynä. Elikkä se menee epikseen. Niin se lämpenee. Niin. Niin. Sen kanssa on joo, nyt me ollaan opittu siihen, niinku, että jos se on epiksessä lähdöstä, niin ei kannata hätääntyä, koska se korjaa itsensä niinku ajan myötä. Okei. Okay. Mut sille pitää vaan antaa aikaa. Mut, jos lähtee hötkyilemaan ja Niin sit se kyllä saa menee vituiksi. Niin ja sit se, kun se ois normaalisti korjannut itse, se on jo yleensä. Niin, nimenomaan juuri näin. Ja mut tuolla viritin on ihan varulta sitä varten, että jos se on epiksessä, niin pääsee säätämään. Mitäs nää masinat? Sit tulee, seuraavaksi Moogin jälkeen tulee tää juno. Kato, klassikko. Mikä menee tohon Space Ecoon. Ja sit se tulee sieltä ulos. Niin tulee Space Eco yhdistää. Joo, kyllä. Siinä on historia siitä. Ja sitten viimeinen kone on tää VS. Yllätyksiä täydellä.
varsin JVM. Se toinen nuppihan on periaatteessa, se on molemmat stereona. Se toinen periaatteessa se on molemmat backup. Mutta miksei sitä käyttäisi siinä sitten. Et se on ihan, että meillä on vaan se yksi backup vahvistettu. Se on, siellä käytetään vaan päätteenä. Joo. Mullahan menee sieltä pedaalilaudasta. Siellähän on vaan niinku vahi, kaksi R ja sitten phaserit, joita mä nyt sille vaan fiiliksellä pohdiskelen. Niinku. Sen mä tohon niin lisää. Sitten sieltä menee signaali menee Marshalliin sisään, niin sieltä se preamp autista menee TC:lle. Kyllä kaikki menee sieltä TC:n kautta, Sarah Sounditkin. Sieltä niinku, me kokeiltiin sitä efektilinkin JVM:ssä, että siitä tuli jotain vaihejuttuja. Se vuosi jotenkin, kun me päätettiin kokeilla tolleen. Se on nyt toiminut paremmin. Se preamp auto ja sitten se menee TC:n kautta. Siellä on niinku Sarah Soundissa, siellä on keitti. Siis noise keitti, se ei muuta. Ja siellä saa ne tasosoidet sitten, mä oon laittanut sinne. Sitten samalla minipedaali ohjaa sitä ja samalla sitten ohjaa sitä JVM-kanavia. Lentokeikoilla meillä on tilattuna yleensä Marshallin JCM 900. Joo. Tai sitten, no nyt on nämä JVM-sarjalaiset yleistynyt sen verran tuon Vogue-firmoissa, että niitäkin uskaltaa tilaa. Niin just. Mutta se 900 on aika helppo, mutta siihen tarvitaan sitten vähän lisä gainia. Mikä toi, onko toi OD? Tää. SD. SD. Joo, Super Overdrive. Joo. Onko se Roopella sellainen? Roopella ja Alulla on kummallakin on semmoinen olemassa. Eli SD, SD1. Joo. Ja se on ihan siis, se on lähinnä silleen, että pidetään drivet melkein nollissa. Tai ajetaan sitten levelillä vaan niinku vahvistin, enemmän matskua vahvistin näin sisään. Niin niin. Se on tavallaan vähän niinku boosterina toimii. Joo. Tai ihan just. Joo. Boosterina. Et sen lisäksi oikeastaan niinku, no tää hylly on semmonen, minkä mä ruuvaan siihen lentosettiin aina kiinni. Tää nyt on vähän tän näköinen tässä. Joo. Nyt, kun tää on vaan muutamaa keikkaa varten laitettu tohon takaisin. Joo. Mutta siellä on ihan perus gate ottamassa vaan ylimääräiset suhinat pois ja sit on se lisäboosti. Ja Roopella on toi stereo korus. Siihen on pyritty niinku pitämään se. Joo. Sama mitä on niinku noissa omissa kamoissa myös. Se CFM. On se varmaan viitonen, se ei viitonen mä veikkaisin. Joo. Ne on klassikko spedui, ei siinä mitään, ne toimii. Eli sinällään simppeli, että JVM:llä maakeikat ja 900 plus SD:llä sitten vuokraa. Joo. Joo. Sillain. Mulla on koko ajan stereona kaksi. Ne on täysin erilaisia. Mulla on oikeasti kasarina rakennettu JCM 800 ja sitten uusi JVM 40H, mitkä soi koko ajan rinnan stereona. Joo. Toinen menee toiseen kaappiin ja toinen toiseen ja sitten molemmat kaapit mikitetään ja meidän miksaa ja luukuttaa niitä koko ajan, että ne on panoroitu niin kuin oikealle ja vasemmalle. Joo. Mulla on se periaate, että mulla on ne kamat tässä edessä. Mä polkasin vitosta. Niin mua täytyy miettiä sitä lentokeikkoa, että mun pitää painaa. Periaatteessa mä, sillä ei ole mitään väliä sillä, että joka keikalla mä voin polkea samalla lailla niitä mun midispeduja. Se on se periaate. Et sit on yritetty, että olen käyttänyt sitten Marshall JMP1 esimerkiksi. JMP1 niin kuin etuvalmistena silloin lentokeikalla. Sit vaan joku jotain päättää. Ja ohjaa sillä kans midi. Et se periaatteessa mulla on se midin muusi, T21 midin muusi. Niin sillä mä ohjaan sitten, se ohjaa sitä marsua ja sitten TC:tä. Se on se periaate, kaikki pysyy silleen niin samalla lailla poljen. Mun ei tarvitse muuttaa sitä keikan mukaan sitä mun omaa niin kelausta päässä, niin, että mä niin toimin. Että yksinkertaisemmaksi se voi mennä. Mutta se. Mulla ei koskaan oikein ollut mitään hirveätä hinkua saada mitään kaappia tai muuta. Kyllä sen mitä tarvitsee kuulla, niin kyllä sen siitä kulmasta saa kuulumaan. Että ainoa mikä siinä on niin kuin välillä, että jos pitäisi saada kunnolla kiertämään se, niin sitä nyt ei tietysti saa niin helposti tai pitää olla sille näin, mutta niin. Itse ainakin tykkään tosi paljon. Olen aina tykännyt siitä, että vetää suoraan linjaa ja ei tarvitse mitään kaappeja roudaille. Ja sitten jos mennään jonnekin Italiaan tai Espanjaan, missä ei tiedä mitä ottaa, niin
En tiedä, mä oon vaan aina niinku vetänyt niillä mitä on, ja se on ollut ihan jees. Joo, niin. Marsallit nyt on luonteeltaan mitä on. Et, niin. Et ei niinku, kyllä niistä kaikista saa sen tietyn soundin ruuvattua, vaikka on Marsalleissa hirveesti luonne-eroja moderneissa ja vanhoissa. Mut Marsu kun Marsu, niin, niin. Kyllä mulle passaa. Okay. Mestään. Ten. Happy New Year! Gott Nyttår! Gott Neues Jahr! Snart vi går dem! Fert plus gut Achtet! Bon Anné! Buen Anno! Feliz Anio! Nuevo! Never, sorry, I don't more. Thank you. And now! It's time for... Tim, thank you. Cause I'm